täällä löytyy. Viimeinenkin napsahti oikein näppärästi paikalle. 11 kuukautta meni ja 11 hirsikertaa paiskottiin, eli 1 varvi kuukauteen hirsiviikossa. Tietenkin eihän niitä tehty kaikkia ympäri vuoden, vaan kesällä ennen. Nyt keväällä vähän. Tämä sitten sammaleella riivataan ja tuonne varakkoon ja tapitetaan. Ja toki tää eka nyt puretaan ja laputetaan hirret ensin ja laputuksella, että tietää mikä on mikäkin. Ja kasataan tuonne kuorma-auton lavalle ja viedään mökille ja siellä sitten tilikitään nämä ravot, mistä pääsee ilma tulee saunaan, vaikka se kyllä hengittää saakin. Ei siinä. Toimii hyvin tämmöisenä harjoituksena tämä rakennus. Tää on niin iso rako tässä, että tähän tehdään akkuna. Tähän tulee akkuna ja niin kuin sanottu, niin tuohon tulee ovi. Tuohon tulee kiuas. Ja tähän tehdään lautteet. Lauteet tulee semmoisena pitkänä mallisena, että alkaisiko ne sitten jostakin tästä tuonne, että siinä on melkein 1,20 m väliä lautalla pittuutta ja täällä mahtuu istumaan hyvinkin sitten isompi kööri ja liikkumaan lauteelta pois ja kyytiin kun haluaa. Kyllä